Moikka, Tiina täällä. Mä haluan aloittaa menemään takaisin meidän ensimmäiseen kohtaamiseen Avakin kanssa. Tämä oli 6-7 vuotta sitten, oli kesä ja mä olin Suomessa, puhelin soi, Pekka Salminen soittaa ja Pekka oli niin innoissaan, että mä en oikein saanut selvää, mitä on meneillään. Sen verran kuitenkin sit ymmärsin, että hän oli Kisakalliossa U15 tyttöjen leirillä ja hän halusi, että mä tuun sinne katsomaan yhtä pelaajaa ja juttelemaan tämän pelaajan kanssa. Mä tulin sinne seuraavana päivänä ja katsoin teidän treenejä ja sitten me juteltiin tosi pitkään treenien jälkeen. Mun teki silloin jo vaikutuksen sun sellainen tietynlainen vilpittömyys ja nöyryys. Ja se onkin ehkä mun ensimmäinen ja tärkein neuvo, nyt kun sä lähdet tonne maailmalle, että pidä sellainen oikeanlainen nöyryys mukana. En missään nimessä tarkoita, että pitäisi nöyristellä tai olla liian kiltti. Se on itse asiassa täysin päinvastoin, mutta se nöyryys pitää olla mukana siinä päivittäisessä työnteossa, jatkuvassa harjoittelussa ja jatkuvassa kehityksessä, että sä tavoitat sun valtavan ison potentiaalin, mikä sulla on. Ehkä toinen neuvo tai vinkki on sellainen, että siellä voi tulla erikoisiakin tilanteita vastaan, voi tulla haastavia aikoja, kaikilla pelaajilla on niitä joskus, ja silloin on tärkeää, että sä käännyt oikeiden ihmisten puoleen. Mä tiedän, että sulla on täällä Suomessa tosi hyvät valmentajat, jotka auttaa sua varmasti missä ikinä sä ootkin, ja meitä on paljon vanhoja tai vanhempia pelaajia, jotka on pelannut pitkät urat ulkomailla, niin me ollaan kanssa luultavasti kohdattu ne samat tilanteet, niin käänny rohkeasti meidän puoleen ja tietenkin vaadi sun agentilta myös paljon. Se vastuu tavallaan siirtyy nyt sulle, että sun pitää löytää ne oikeat ihmiset siihen ympärille ja vaatii hyviä harjoituksia ja vaatii sitä, että sun puolia pidetään siellä. Toivottavasti ei tule mitään ongelmia, mutta jos tulee, niin pyydä jeesiä. Muuten toivotan paljon tsemppiä. Ja me kaikki kannustetaan sua täällä ja ollaan tosi ylpeitä susta.